Hei, Corsossa on vielä ainakin yksi autonpesukone, josta ei ole tehty videota tälle kanavalle. Viidennen päivän jakso vuorossa ja tänään aiheena autopesu. Mennään käymään autonpesukoneessa Mikkolan ST1 entisellä Shellillä. Katsotaan miten pesu menee siellä. Katsotaan minkälainen jono siellä on. Se on aina vähän ikävä, jos pesukoneeseen on vaikka 5 autoa, niin kyllä siinä saa jonkun tovi odottaa. Poliisikin paikalla, ei näy nyt just kamerassa. Mitäs täällä? Poliisit hinaa auto. Poliisit hinaa auto. Noniin. Yksi auto menee sisään, eli me ollaan sit seuraavana. Voidaan mennä tähän jo odottelemaan. Voidaan kääntää jo peilit ja tehdä muut ennakkovalmistelut tässä odotellessa. Taas nähdään, että siellä on edellisellä suksiboksipesu meneillään. Mulla on tässä ennakkoon ostettu pesukoodi. Tornado-pesu, eli tää paras pesu, mitä ST1 on. Noin. Tornado-pesu, sinne tuli peukkua. Saadaan kaikki mahdolliset vanteiden pesut ja muut sitten tähän videolle. Tuossa pystyy myös sitten syöttämään sen ihan käsin näppäilemällä, jos ei viivakoodi jostain syystä toimi. Tai ihan vaikka jos haluaa vähän vaihtelua siihen, että miten menee sinne pesuun. Mutta tästä ei siis suoraan pysty ostamaan, että se on kassalta tai sitten verkkokaupasta tai sovelluksesta. Noniin, edellinen saa ajaa ulos. Sitten lähetti. Peilit on käännetty ja tuulilasin pyyhkimet alhaalla ja ovet lukossa, käsijarru päällä. Nehän on ne tärkeimmät, ja jos on irrotettava antenni, niin sitten sen irrottaa. Sieltä mukavat suihkut. Siis autonpesukonehan on kyllä klassikko. Ne harjat ja kaikki. Varsinkin joskus pienempänä, niin se oli hyvin jännä kokemus se autopesu. Pieni huili tässä. Ja sieltä tulee kuuluisat harjat. Nyt oli muuten eka vanteiden pesu, mutta se tulee vielä uudestaan. Ai niin klassinen, mikä tää on, optinen illuusio. Tuntuu sillä, että auto liikkuu, vaikka oikeasti pesukone liikkuu. Äsken tuli ihan sekunnin ajaksi taas se klassinen, kun katoin tonne taakse.
välisuihkutukset siihen ja nyt tulee kai se toinen kierros. No niin, sittarit on valmiit. Jep. Kuvaushan oli päällä koko ajan, eli siitä saa hyvin kellotettua sen kauanko tuo tornadopesu kesti ja vastaus on 10 minuuttia 40 sekuntia. Semmoset autopesut tänään. Painakaa tykkäystä, jos piditte videosta. Hei hei!